väkeilläs. Tervehdys, toverit. Ensin seuraa pieni tiedoite. Eräistä epäkivoista ja epäsuotuisista teknisistä ongelmista johtuen Jämsänkoski kuppi X20 on täysin materiaalit tuhoutunut ennen kuin ne ehdin käsitellä, ja nahkialan kierros X21 on lähes kaikki materiaali tuhoutunut, joten näistä kahdesta turnauksesta ette tule näkemään lopullista videota, mutta nyt ollaan lastunmestaruus X21, ja kuten näissä kahdessa tuhoutuneessakin materiaalissa, voittajahan tällä hetkellä seisoo edessänne. Tossa on ruoka. No tää on valmis salaattia. Tiu! Se meni tonne hornankaareen, mikä aika moni tölkki on jäänyt, kun ne jotenkin ottaa sen kaarteen tonne vasemmalta kiviä, niin ne jää sinne. Oi. Mä en vielä päässyt kokeilemaan sitä, mutta mä ajattelin, että vois pikuttaa katsoa, että toimisiko se, niin sitten ilmaiseksi vaan vedeen siihen. Joo, joo, kyllä. Joo, mutta siis oleksi heittää noita juomia tonne niinku mäkeen? Mitä? 200 kiloa. 250 kiloa. Tosi pieni. Kiitos! Mä tykkäsin tästä vaihtokaupasta. No toi mun tuo oikealla ei lähde. Ei kyllä mihin. Mene! Mene! Käy! Kelpaa! Niin tulos ei muuttunut niinku mihinkään. Ei koska mihinkään. Sulla oli viimeinen, mulla oli toiseksi. Montako tässä nyt on? Tuolla. Montako mennyt? Neljä tähän. Neljä tähän. No niin, oho. Yeah. Eli mulla on yksi vielä. Ei jumalaa. Komensit toi yksi kivi kääsi sen tolleen päin. En mä tuu huomenna aina. Mä näin Pirkkalan. Kuole! No. Polololololo. Boo, pakkamma. Suoraan juokseen tölkkiin. Suoraan. Ei kun Kantoon! Alle jäi. Kantoon! Se on muuten Pokemonin alue. Oi. Oi. No, me voitetaan ja jääni runkkaa. Todellakin. Tosiaan, että sanoa, paljon kinkkupaketti maksaa kaupassa. Mikä kinkku? Ihan sama. Mikä kinkku? Semmoinen kinkku, mikä menee leivän päälle. Parman kinkkua vai? Ylikypsä saunapalvi. Saunapalvi. No onko se? Mä ostan sen sulle, mutta huuran on lappu. Niin kun mä lähden menee kyllä. Ei riitä momentumi. Saat oksista pidemmälle ja huutaisin vitusti kilosan, mutta täällä on lapsi aika lähellä. Sä oot vaan huono.
No, ensin. Hymyillä. Ei vittu. Sit mennään ja voitetaan tää paska. Älä nyt vittu sinne päin. En tiedä kumpi on pidemmän. Voi jumaa vitun lauta. Sätänä. 100 000 vitus läpärit paskas. 100 000 vitus läpärit. Ensimmäisen päivän jälkeen 2 rataa, 8 tölkkiä. Ekradan voitti Aleksi ja tokaradan voitti Julle. Ja yhteispisteet tunneksi 2 radan jälkeen on 62 pistettä Aleksi. 54 pistettä Julle. Ja perässä 39 pisteellä Apa. Tänään on 3 rataa ja 10 tölkkiä. Ehkä tilanteet voivat vielä muuttua radikaalistikin. Nyt on paha sanoa kyllä. Se meni kyllä niin. Se on nyt siinä. Siis 3 kärkeä se meni. Mä vähän veikkaan, että se jäi kyllä tuon. Se jäi 3. Neljänneksi taisi jäädä, mutta siis... No, niin, no. Alku se näytti paskalta, sit se näytti hyvältä ja lopulta oli paskaa. Se koukkas tonne pusikkoon. Sen kun nyt rullaa. Kaksi vika on selviä, mutta keskellä on jotain epävarmaa. Mikä vittu? Kuvaaks tää vielä? Mä en tiedä niinku huomaa tästä, mutta täällä vähän tuulee.